Aluksi, ennen kuin aloitan, niin mä haluan kiittää teitä kaikkia, kun katsotte tämän videon. Mikä on mun lempikirja? Taitaa ollakin toi Abadach Univaras. Se on siinä mielessä hauska, koska mitä se nyt sanois, se on vähän jännän tyylinenkin, mutta hauska. Mä kerron heiltä, se on tosi pitkä kirja, mutta mä oon lukenut sen 5 kertaa, herran tähden. Mutta sitä puheen olen se ennen kuin kun se avaa, niin siinä on pelkkää tekstiä. Itse kun avaa seuraavan sivun, niin siinä on sarjakuvaa. Ja sitten kun kääntää seuraavan sitten siinä on sarjakuva ja vieressä sen tekstiä. Okei. Sitten on niin paljon asiaa tässä. Mistä mä tykkään? No, mä tykkään eläimistä, lukemisesta, lenkkeilystä. Ja siellä.